Me otettiin tuossa Valon kanssa yhteiset päikkärit. Oi se kehräät. Mulla oli ihan oh my fucking god väsymys. Mä katson tuosta kamerasta valoa. Osaatteko te arvata mun lempivärit? Niitä on kaksi. Toinen ei ole musta. Toinen ei ole valkoinen. Toivottavasti huomenna sata aurinkoa. Joo. Tässä on tää päivän luukki. Tää luukki oli eilenkin. Eikö se ihan valo? Mitä mun piti sanoa? En mä muista. Hei, valo. Nää on tämmöset Dena-hiukset. Ehkä nää on kumminkin mun hiukset. Pitäisikö mun leikata toi tosta vikeen? Kuvataanko tassuja? Kuvataan tassuja. Oi jumalauta! Sitä paitsi nämä on hyvin onnistuneet tietysti itse leikkauksen jäljiltä. Näin on likaset, nämä on vaan pystyssä. Oi saatana. Voi saatana. Oi vittujen kevät. Voi jumalauta, hei siis. Noi, ongelma ratkaistu.